No niin, jatketaan slaita. Mikäs täällä nyt ois? Yksikö tehtävä vai oliko sulla niitä? Jaa, tuli kaksi. Kaksi lain tehtävää, sit varmaan tulee operaatio. Tai en oo kyllä varma. Varmaankin. Kyllä aika nopeasti luovuttaa noin vartijat. Hui. Hui. Niinpä tietenkin. Pois täältä. Olisi ihan kiva tietää niinku, että... Oho! Se nyt tänne meni. Hui. Hää? Ei vaan vartijat perääni. Hetkinen nyt. Tuolla on yksi tehtävä. Onks täällä joku tehtävä? Eikö sisään? Onks tuolla vaan? Yksi tehtävä jäljellä. Joo. Mun pitää niinku mennä... tonne. Mennään sitä kautta. Voi. Tosta ylös. Siellä. Aa, tää on tää Ukkosen johdatin tehtävä. No niin, tää vois ottaa kyllä kohta. Nonne. Siinä heti eka. Pitää varoa vaan, ettei se ukkone iske. En mä tiedä, iskeekö se tähän. Joo, kyllä se tähänkin tulee. Aha, täälläkin on niinku vartija. Noniin, siinä oli eka. Oho. Ei. Ai ai. Noniin. Tuolla olisi seuraava. Tuolla ylhäällä, miten mä nyt sinne pääsen?
No niin, siinä oli toinen. Ahaa. Tuolla. Ei. Ei hyvä, ei hyvä, ei hyvä. Ei hyvä, ei hyvä, ei hyvä. Et nyt huomaa mua. Oho, et sitä päässykään. No, mistäs mä nyt pääsen? Ärsyttävää, kun mistään ei pääse. Siitä. Siitä ainakin. Ei. Noin. Höm. Tästähän pääsi. Tuolla. Ei. Niin mä kuolin. No se meni hyvin. Ihan mahtavasti. No onneksi jatkuu. Aha. Ihan se huomannut mua. Lol. Hyvällä lykyllä mä näen täältä. Oh, toi ei huomannut mua. Toi oli vähän outoa. Tuolla. Pitäis vaan päästä tonne jotain järkevää reittiä, ettei vartijat huomaa. No. Ei, nyt on kyllä loukussa. Ei, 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 ei. Mä kyllä tännekään haluan mennä. Mä inhoan tätä kenttää. Trollaan noita. Ai, se osuu muhun. Missä se nyt on? Tossa. Noni. Sitten viimeiseen. Mikähän se nyt iskee? Varmaan... Ahaa, ton. No.
Siinä on ollut hyvä arvo esine. Ei tänne. No oikeastaan aika hyvät. Sitten vaan ylös, kiitos. No ei. Pitäis mun oikeesti kiertää. Tosta. Yhteen tehtävään on mennyt 11 minuuttia. Se on aika hienoa. Okei, tuolla. Jahas. Mä pääsin tähän. Mutta miten minä pääsen tuonne? Okei, tuolta. Nyt kun se iskee koko ajan tohon. Noni. Ja sitten tämä. Noni, se oli siinä. Noni. Nyt varmaan laaditaan operaatiota. Tai minä en tiedä. Kyllä se on. Ensin me otetaan tankki kreivittären avaimilla. Mä hyppään sisään ja sä ryömit piilossa tankin alla. Tuurilla vartijat eivät epäile mitään ja vankilan portit avataan. Me ajetaan sisään ja räjäytetään Murrayn selliosaston turvaovet. Sisällä sun pitää improvisoida itsesi ylös ohjauskeskuksen vartijan luo. Ja avata eristyssellin ovet. Toivottavasti Murray ei ole murtunut kreivittären hypnoosin alla. No niin. Se muunen operaatio. Mä teen sen ensi jaksossa kuitenkin. Moikka!